Poika asuu perheensä kanssa pienessä, vanhassa asunnossa. Hänen nimensä on Aapo. Elämä on heille raskasta. Rahaa on vähän, ja usein se riittää vain pakolliseen. Joskus heidän täytyy tarkasti miettiä, mitä voi ostaa ja mitä ei. Hänen vanhempansa työskentelevät joka päivä hyvin pitkään. He nousevat aikaisin, kun on vielä pimeää, ja palaavat vasta myöhään illalla. Kun he tulevat kotiin, he ovat väsyneitä. Todella väsyneitä. Hänen äitinsä istuu usein hiljaa pöydän ääressä, eikä sano mitään. Hän tuijottaa eteensä kuin miettisi, mutta on oikeasti vain uupunut. Hänen isänsä näyttää väsyneeltä ja puhuu vähän. Joskus hän vain painaa pään käsiinsä. Aapo näkee tämän joka päivä. Hän näkee huolen heidän kasvoillaan. Hän kuulee, kun he puhuvat hiljaa rahasta ja luulevat, ettei hän huomaa. Mutta hän huomaa. Hän huomaa kaiken. Hän huomaa, että jotain puuttuu, ja se sattuu häneen. Hän on vielä nuori, mutta ymmärtää enemmän kuin moni ajattelee. Hänen päässään pyörii aina sama ajatus. Haluan auttaa. Tämä ajatus palaa joka päivä. Hän ei halua, että vanhempien täytyy jatkaa näin. Hän ei halua, että he joutuvat taistelemaan joka päivä. Hän haluaa muuttaa jotain. Hän haluaa, että heillä on parempi olo. Aapo on kuullut jotakin. Monet ihmiset sanovat, että Suomessa on paljon töitä, että siellä voi ansaita rahaa, että siellä voi saada paremman elämän ja että siellä voi auttaa perhettään. Nämä sanat jäävät hänen päähänsä. Hän kuuli ne naapureilta, kadun ihmisiltä, keskusteluista, joista hän ymmärsi vain puolet. Mutta yhden asian hän ymmärsi täysin. Suomi tarkoittaa mahdollisuutta. Kun hän kuuli tämän, ajatus ei enää jättänyt häntä rauhaan. Hän ajattelee sitä joka päivä. Aamulla, kun hän herää. Illalla, kun hän makaa sängyssä. Se muuttuu hänen unelmakseen. Kirkkaaksi, vahvaksi unelmaksi. Jos hän osaa suomea, hän voi mennä sinne. Jos hän osaa suomea, hän voi tehdä töitä. Ja jos hän voi tehdä töitä, hän voi auttaa perhettään. Tämä ajatus antaa hänelle voimaa. Aapolle suomi ei ole vain kieli. Se on enemmän kuin kieli. Se on mahdollisuus. Tie pois hänen nykyisestä elämästään. Tie parempaan tulevaisuuteen. Uusi elämä hänelle ja hänen perheelleen. Koulussa suomi on hänelle vaikeaa. Todella vaikeaa. Hän ei ymmärrä monia sanoja. Lauseet ovat monimutkaisia. Usein hän tekee virheitä. Joskus joku nauraa. Joskus opettaja sanoo, ettei se ole hyvää. Mutta se ei pysäytä häntä. Hänen tavoitteensa on vahvempi kuin hänen pelkonsa. Vahvempi kuin hänen epäilynsä. Hiljaa hän toistaa itselleen, haluan oppia suomea. Tällä kertaa se ei ole enää toive, se on päätös. Koulussa Aapo istuu tunnilla ja yrittää kuunnella. Opettaja puhuu suomea, mutta monia sanoja hän ei ymmärrä. Lauseet ovat nopeita ja ne menevät ohi kuin ne eivät olisi hänelle. Aapo katsoo vihkoaan, mutta usein hän ei tiedä, mitä kirjoittaa. Hänen kätensä pysyy paikallaan. Muut oppilaat ovat nopeampia. He viittaavat heti, vastaavat rohkeasti ja nauravat joskus, kun jokin on helppoa. Aapo pysyy hiljaa. Hän katsoo alas. Hän pelkää sanovansa jotain väärää. Kun hän puhuu, hän tekee virheitä. Hänen äänensä on epävarma. Joskus opettaja sanoo, se on väärin. Joskus hän myös sanoo, tämä on sinulle liian vaikeaa. Nuo sanat jäävät Aapon päähän. Ne eivät poistu, ne sattuvat. Enemmän kuin voi nähdä. Hän alkaa epäillä. Ehkä opettaja on oikeassa. Ehkä suomi on hänelle todella liian vaikeaa. Ehkä hänen unelmansa on liian suuri. Hänen vieressään istuu oppilaita, jotka ymmärtävät kaiken paremmin. He kirjoittavat nopeasti, lukevat kovaa ja näyttävät varmoilta. Aapo vertaa itseään heihin ja tuntee olonsa yhä pienemmäksi. Hän ajattelee, miksi en osaa tätä?
Hänen päässään tulee meluisaa. Epäilyt palaavat yhä uudelleen. Silti hän istuu siellä joka päivä ja yrittää edelleen. He kirjoittavat nopeasti, he lukevat kovaa, he näyttävät varmoilta. Aapo vertaa itseään heihin. Ja joka kerta hän tuntee itsensä pienemmäksi. Hän laskee katseensa, eikä puhu enää. Hän yrittää olla näkymätön, jotta kukaan ei kysyisi. Hänen päässään tulee melu. Ajatuksia kuten, en osaa tätä, palaavat yhä. Kerta toisensa jälkeen. Riippumatta siitä, miten paljon hän yrittää. Oppitunti muuttuu hänelle yhä raskaammaksi. Jokainen päivä tuntuu samalta. Kuunnella, olla ymmärtämättä, pysyä hiljaa. Kuunnella, tehdä virheitä, hävetä. Tämä toisto väsyttää hänet, ei vain kehoa, vaan myös mieltä. Aapo tuntee itsensä usein yksin, vaikka hän istuu keskellä luokkaa. Monia ihmisiä on ympärillä, mutta kukaan ei näe häntä oikeasti. Kukaan ei näe, kuinka kovasti hän yrittää. Kukaan ei näe, kuinka paljon hän haluaa oppia. Kukaan ei huomaa, kuinka tärkeää se hänelle on. Koulun jälkeen hän kävelee hitaasti kotiin. Hänen askeleensa ovat raskaita. Päässään hän miettii yhä asiaa. Hän ajattelee sanoja, joita ei ymmärtänyt, virheitä, joita hän teki. Hän tietää, että hänen täytyy oppia suomea. Hän tietää, että se on tärkeää, todella tärkeää. Mutta hän tuntee myös, kuinka vaikeaa se on ja kuinka kaukana hän vielä on tavoitteesta. Tämä ajatus pelottaa häntä. Sinä iltana Aapo istuu yksin pienessä huoneessaan. On hiljaista. Hänen vanhempansa ovat väsyneitä ja nukkuvat jo toisessa huoneessa. Valo on heikko ja vihko makaa hänen edessään. Hän tuijottaa sitä pitkään sanomatta mitään. Hänen silmänsä pysyvät sivuilla, mutta päässä pyörii monia ajatuksia. Opettajan sanat, virheet, pelko, kaikki palaa takaisin. Hetken hän miettii luovuttamista. Se olisi helpompaa. Ei painetta, ei pettymystä, ei pelkoa enää. Vain lopettaa ja olla yrittämättä. Mutta ajatus ei tunnu oikealta. Se ei viivy kauan. Sitten hän ajattelee perhettään. Äitiään, joka istuu hiljaa pöydän ääressä ja näyttää väsyneeltä. Isäänsä, joka tekee joka päivä kovaa työtä ja silti ansaitsee vähän. Hiljaisia keskusteluja rahasta. Huolia, joita heillä on joka päivä. Yhtäkkiä luovuttaminen tuntuu väärältä. Todella väärältä. Hän ei voi tehdä niin. Ei itsensä vuoksi, eikä heidänkään. Hän hengittää syvään ja katsoo taas vihkoa. Haluan auttaa, hän kuiskaa. Hänen äänensä on rauhallinen, mutta luja. Sitten hän sanoo vielä kerran, haluan oppia suomea. Tällä hetkellä hän tekee päätöksen. Täysin tietoisesti. Ei siksi, että se on helppoa, vaan siksi, että se on tärkeää. Hän tietää, että siitä tulee vaikeaa. Hän tietää, että hän tekee paljon virheitä. Mutta hän ei enää halua paeta. Hän haluaa taistella. Askel askeleelta, sana sanalta, hän tarttuu kynään ja alkaa kirjoittaa. Hitaasti, varovasti. Sanat eivät ole täydellisiä. Jotkut ovat vääriä. Mutta se ei haittaa häntä. Ensimmäistä kertaa tulos ei ole tärkein, vaan alku. Ja tuo alku on hänen. Ja tällä kertaa hän ei lopeta enää. Seuraavana päivänä Aapo alkaa harjoitella joka päivä. Mutta se ei ole helppoa. Koulussa hän ei vieläkään ymmärrä monia asioita. Sanat ovat vaikeita, lauseet pitkiä, ja usein hän kadottaa alun ennen loppua. Usein hän istuu siellä ja tuntee taas olevansa hukassa. Hänen silmänsä seuraavat opettajaa, mutta pää ei pysy mukana. Koulun jälkeen hänellä on vähän aikaa. Kotona hän auttaa perhettään. Hän kantaa tavaroita, siivoaa ja joskus tekee pientä työtä ansaitakseen rahaa. Jokainen päivä on pitkä. Illalla hän on väsynyt. Todella väsynyt. Silmät painuvat kiinni. Keho haluaa nukkua. Mutta silti hän istuutuu ja avaa vihkonsa.
Hän pakottaa itsensä siihen. Hän yrittää oppia. Sana sanalta. Lause lauseelta. Usein hän tekee virheitä. Paljon virheitä. Joskus hän ei ymmärrä mitään ja joutuu aloittamaan alusta. Se turhauttaa häntä. Joskus hän laskee kynän ja ajattelee, ehkä en pysty tähän. Tämä ajatus tulee usein, hyvin usein. Myöskään muut ihmiset eivät usko häneen. Luokkatoveri sanoo, miksi edes yrität? Toinen nauraa, kun Aapo puhuu väärin. Jopa opettaja sanoo kerran, et vain ole hyvä Suomessa. Nuo sanat satuttavat. Ne menevät syvälle häneen. Ne jäävät päähän ja palaavat yhä uudelleen. Ne tekevät kaiken raskaammaksi. Mutta Aapo ei lopeta. Vaikka se käy hitaasti, hän jatkaa. Hän lukee sanoja ääneen, vaikka on epävarma. Hän kirjoittaa niitä yhä uudestaan, kunnes käsi väsyy. Hän kuuntelee tarkasti, kun joku puhuu. Joskus hän ymmärtää vain yhden sanan, vain yhden ainoan sanan, mutta tuo yksi sana on hänelle tärkeä. Se on pieni askel eteenpäin. Askel askeleelta hän jatkaa. On päiviä, jolloin hän ei saa melkein mitään aikaan. Päiviä, jolloin kaikki on vaikeata ja voimat ovat poissa. Mutta sitten tulee myös pieniä hetkiä, pieniä edistysaskelia. Sana, jonka hän ymmärtää. Lause, jonka hän osaa sanoa. Nämä pienet asiat antavat hänelle voimaa. Ne näyttävät hänelle, että se on mahdollista. Ja vaikka tie on pitkä, hän pysyy siinä joka päivä, ilman taukoa, ilman luovuttamista. Eräänä päivänä Aapo istuu tunnilla ja kuuntelee taas tarkasti. Opettaja puhuu, kuten aina, ja monet sanat ovat yhä vaikeita. Lauseet ovat nopeita ja usein Aapo vielä menettää otteen, mutta yhtäkkiä tapahtuu jotain. Ihan hiljaa, aivan odottamatta. Aapo ymmärtää yhden lauseen. Ei kaikkea, mutta tarpeeksi, jotta hän tajuaa merkityksen. Hän pysyy hiljaa ja miettii. Hänen katseensa tarkentuu. Sitten hän ymmärtää vielä yhden sanan ja vielä toisen. Tuntuu kuin ovi alkaisi hiljaa aueta. Hänen sydämensä lyö nopeammin. Ensimmäistä kertaa tunne on erilainen. Ei pelkästään vaikea, vaan mahdollinen. Opettaja esittää kysymyksen. Luokassa tulee hiljaista. Kukaan ei viittaa heti. Aapo epäröi. Hänen kätensä pysyy ensin alhaalla. Hänen päässään on epäilyksiä. Entä jos se on väärin? Entä jos kaikki nauravat? Silloin hän ajattelee kaikkea, mitä on oppinut. Pitkiä iltoja. Perhettään. Hän nostaa kätensä hitaasti. Hetki on pieni, mutta hänelle se on suuri. Todella suuri. Opettaja katsoo häntä. Niin? Opettaja kysyy. Aapo puhuu. Hitaasti. Varovasti. Hänen äänensä on rauhallinen, mutta epävarma. Sanat eivät ole täydellisiä. Muutamat ovat vääriä, mutta hän ei pysähdy. Hän sanoo lauseen loppuun. Luokassa tulee hiljaisuus. Hetken Aapo ajattelee tehneensä taas virheen. Hänen sydämensä hakkaa kovaa. Sitten opettaja sanoo, hyvä. Vain yksi sana. Yksinkertainen sana. Mutta tuo sana osuu syvälle. Se on ensimmäinen kerta, kun joku sanoo hänelle näin. Aapo tuntee, että jokin hänessä muuttuu. Pieni ylpeyden tunne kasvaa hänessä. Se on uusi, se on lämmin. Tunnin jälkeen luokkatoveri tulee hänen luokseen ja sanoo, se oli hyvä. Aapo katsoo häntä hetken ja hymyilee kevyesti. Se on pieni hymy, mutta se on aito. Kotimatkalla hän ajattelee tätä hetkeä yhä uudelleen. Hän toistaa lauseen päässään. Hän onnistui. Ei täydellisesti, mutta hän onnistui. Ensimmäistä kertaa hänen unelmansa ei tunnu enää kaukaiselta. Ensimmäistä kertaa hän todella uskoo, että voi onnistua. Tästä päivästä alkaen jokin muuttuu Aapossa. Muutos ei ole suuri yhdellä kertaa, vaan hidas ja hiljainen. Hän huomaa, että hänen työnsä kannattaa, että pitkät illat eivät olleet turhia. Eteneminen on hidasta, mutta se kulkee eteenpäin. Joka päivä pieni askel,
Joka päivä vähän parempi. Koulussa hän kuuntelee tarkemmin. Hän keskittyy, vaikka se on vaikeaa. Kotona hän istuu alas joka ilta, vaikka on väsynyt. Todella väsynyt. Joskus silmät painuvat kiinni, mutta hän jatkaa. Hän toistaa sanoja, lukee helppoja lauseita ja puhuu hiljaa itsekseen, yhä uudelleen. Joskus hän ymmärtää enemmän, joskus vähemmän. On hyviä päiviä ja huonoja päiviä. Mutta hän pysyy mukana. Hän ei lopeta. Askel askeleelta hän tulee varmemmaksi. Hän pelkää puhumista vähemmän. Hänen äänensä on rauhallisempi. Hän viittaa useammin tunnilla, vaikka vielä jännittää. Hänen lauseensa eivät ole vielä täydellisiä, mutta ne paranevat. Sen voi kuulla, sen voi nähdä. Opettajat huomaavat sen. Jotkut katsovat häntä nyt toisin. Ei enää vain kriittisesti, vaan myös yllättyneesti. Ehkä jopa hieman ylpeinä. Myös luokkatoverit näkevät muutoksen. Jotkut pyytävät häntä nyt jopa auttamaan. Pieniä kysymyksiä, helppoja lauseita. Sellaista hän ei olisi ennen uskonut. Aapo tuntee itsensä vahvemmaksi. Ei siksi, että kaikki olisi helppoa, vaan siksi, että hän ei luovuta. Se antaa hänelle voimaa. Ajan kanssa hän ymmärtää yhä enemmän. Keskustelut käyvät hänelle helpommiksi. Hän osaa selittää, osaa kysyä, osaa vastata. Hänen maailmansa laajenee. Ovet avautuvat hitaasti. Mahdollisuuksia syntyy. Hän alkaa auttaa muita ihmisiä. Kerran hän auttaa miestä, joka ei ymmärrä jotain. Toisen kerran hän tulkkaa jollekulle koulussa. Nämä hetket ovat pieniä, mutta ne merkitsevät paljon. Ne näyttävät hänelle, että hän on oikealla tiellä. Hänen unelmansa ei ole enää pelkkä ajatus. Se muuttuu hitaasti todeksi. Ja joka kerta, kun hän oppii uuden sanan tai ymmärtää lauseen, hän ajattelee perhettään, äitiään, isäänsä. Se antaa hänelle voimaa, enemmän kuin mikään muu. Ajan myötä Aapo puhuu yhä paremmin suomea. Se ei ole enää vain vaikeata hänelle. Kielestä tulee osa häntä. Se ei tunnu enää vieraalta. Se kuuluu nyt hänen arkeensa. Hän ymmärtää keskusteluja, vaikka ne ovat nopeita. Hän voi ilmaista itseään selvästi, vaikka tekee vielä pieniä virheitä. Ja ennen kaikkea, hän ei enää pelkää puhua. Ihmiset kuuntelevat häntä. He ymmärtävät häntä. He ottavat hänet vakavasti. Eräänä päivänä hän saa tilaisuuden. Pienen työn, jossa täytyy puhua suomea. Monille se on vain pieni homma. Aapolle se on suuri hetki. Hetki, jota hän on odottanut kauan. Hän muistaa ajan, jolloin ei ymmärtänyt sanaakaan. Ne päivät, jolloin hän oli hiljaa ja pelkäsi. Ja nyt hän seisoo siinä ja puhuu. Ei täydellisesti, mutta varmasti. Hänen äänensä on rauhallinen. Sanat tulevat itsestään. Hän tekee töitä kovasti, aivan kuten vanhempansa. Mutta nyt se tuntuu erilaiselta. Se tuntuu oikealta. Hän näkee, että jokin on muuttunut, että hänen tiensä on toiminut. Lopuksi hän saa rahaa, omaa rahaansa. Hän pitää sitä kädessään ja katsoo sitä pitkään. Se on enemmän kuin pelkkää rahaa. Se on merkki, tulosta kaikesta siitä, mitä hän on tehnyt. Heti hän ajattelee perhettään. Epäröimättä hän lähtee kotiin. Hänen askeleensa ovat nopeat. Kun hän saapuu, hän antaa rahat vanhemmilleen. Hänen äitinsä katsoo häntä yllättyneenä. Hänen silmänsä avautuvat suuriksi. Isä ei sano mitään, mutta silmissä näkyy ylpeys. Hiljainen, syvä ylpeys. Tuolla hetkellä Aapo ymmärtää, että hän on onnistunut. Ei kaikessa, mutta tarpeeksi muuttaakseen jotain. Elämä ei ole vielä täydellistä, mutta se on parempaa. Paljon parempaa. Ja tärkeintä on, hän ei luovuttanut. Hänen unelmansa toi hänet tänne. Ja nyt hän voi vihdoin auttaa. Eräänä päivänä Aapo seisoo rakennuksen edessä, jossa hän nyt työskentelee. On hiljaista ja hän katsoo hetkeksi ylös.
Rakennus näyttää suurelta, mutta ei enää vieraalta. Ennen hän olisi tuntenut itsensä pieneksi. Tänään hän seisoo rauhallisena. Hän ajattelee menneisyyttä, koulua, päiviä, jolloin hän ei ymmärtänyt mitään. Tunteja, jolloin hän oli hiljaa ja pelkäsi puhua. Ja opettajien sanoja. Et ole tarpeeksi hyvä. Nuo lauseet ovat yhä hänen mielessään, mutta ne eivät enää satu. Niiltä on lähtenyt voima. Yhtäkkiä hän kuulee äänen. Entinen opettaja seisoo hänen edessään. Aapo, opettaja kysyy yllättyneenä. He puhuvat hetken. Opettaja katsoo häntä pitkään, melkein epäuskoisena. Olithan sinä aina huono Suomessa, hän sanoo. En olisi uskonut, että pääset näin pitkälle. Aapo pysyy rauhallisena. Hän hymyilee kevyesti. Ei ylpeyttä, ei vihaa, vain rauha. Hän tietää, mitä on kokenut. Hän tietää, kuinka vaikeaa se oli. Ja hän tietää, miksi hän on tässä. Hän miettii hetken, mutta ei kauan. Sitten hän sanoo hiljaa, mutta selkeästi. En ollut hyvä, mutta en lopettanut. Hänen sanansa ovat yksinkertaisia, mutta vahvoja. Opettaja ei sano enää mitään. Hetken on hiljaista heidän välillään. Aapo nyökkää kevyesti ja kääntyy sitten. Hän jatkaa matkaa. Hänen askeleensa ovat rauhalliset ja varmat. Ei enää epäilyä, ei empimistä. Ja sillä hetkellä on selvää. Tänne häntä ei tuonut lahjakkuus. Tänne hänet toi hänen tahtonsa.